Wily kenttien sijasta meillä onkin nyt Bisonin kenttä, josta ensimmäinen on varsin mielenkiintoinen tätä. Ensimmäinen kenttä toimii näin, että Balrogki kulkee täällä oikealla. Tässä on itse Balrogkeja kannata ihan hirveästi välittää, mutta se riehus siellä heittää vaikka tän sateenlaitin päälle ja keskittyy vaan kulkemaan tänne oikealle päin. Semmoista pientä huomiota vaan pitää, että pysyy koko ajan hyvin edellä. Toisekseen sitten tässä tulee Dodge-menu. Tässä nyt tää on E-tankki tuolla jemmattuna tuonne yhteen paikkaan. Vai onkohan se nyt ollut semmonen... Katotaas. Se nimittäin... Joo. Okei, nyt mä saatoin puhua ihan läpi päänsä. Mainittiin silloin, että on välillä glitsannut tää peli sillä, että on ilmestynyt niitä E-tankkeja ihan ihmisen paikkaan. Mulla tuli viime peli kerralla, niin mä näin, että tuonne tuli tuonne palmun päällä yksi E-tankki. Se ei näköjään nyt sitten kuulukaan, eli se oli se glitchin takia. Täältä löytyy yksi E-tankki, kun slaidaa tuonne oikealle päin. Valita nyt, jos joku haluaa nähdä, kun Balrogki putoaa siellä tuonne kuoppaansa, mutta tuo missään. Muuten tuo E-tankki, jos mä slaidaa tuonne oikealle pitkälle mahdollisimman nopeeta. Otin sen mieluummin itselleni. Sitten toinen kenttä täältä Bisonin kentistä. Mielenkiintoisia esteitä täälläkin on. Ja mä unohdin kokonaan, että ei vielä kannattanut mennä. Hetkinen. Tässä näihin toimikaan. Vedetään nyt vaikka megabusterilla näitä. Jostain kumman syystä unohdin, että näihin pystyy ladatulla boostersotilla ottamaan alas, kun mä menin ekalla läpipelukerralla nää sillä tavalla, että mä ajoitin tuon liikkumisen noitten projektileen välistä. Se oli vähän mielenkiintoisempi tapa edetä. Speedrunajan tapa edetä varmaankin. Nämä mä otan tuolla Minesweeperillä, koska tuo ei reflektaa noita granaatteja sitten, tai miinoja, kumpia ne onkaan. Ne ei niitä kontraa noin reflektit. Nää on vähän hankalasti sijoitettuja mopeja, jotenka ne kannattaa tuolla Dalsimin tuleella ottaa pois, ei tarvi suoraan tulilinjalle mennä. Näkee aiheuttaa vähän päävaivaa nämä ihme pallorat. Näkee lähde kuin tämmöisellä ladaitulla vastarisotilla yhdellä kertaa. Oi, nyt tuli mokattua. Voi vaikka Hadoukeniakin käyttää sitten näihin pyöreisiin palluroihin, jos tarve on, mutta en koe sitä itse tarpeelliseksi. Nyt meni vähän paremmin. Siinä vähän ei uhkaavia vihollisia, näistä saattaa hyvin saada energiaa itsellensä takaisin näihin altavuus. Saksia täällä loppupäässä kenttää ja sitten niitä semmosia kasveja, mitä oli siellä Blankan kentällä tai jotain nyt. Näitä kannattaa aina noita pieniä pellettejä räiskiä, vaan mä en jaksa ladata tuota boosteria noitten takia. Se ei tuntunut siihen ihan hirveesti auttaa, vaan... No. Se vähän liian aikaisin, mikä ei ole hyvä asia, sillä seuraavaksi olisi luvassa ehkä hankalin fightti. Mä sanoisin, että oikeastaan on hankalampi fightti kuin se viimeinen fightikin. Semmonen olo ainakin ollut. Tää nyt vaikka Infernatusta täyteen, vaikka mä sitä tuu käyttämäänkään. Mutta tämän kentän boss fightti sitten, ehkä saatatte arvotakin, niin on Vega, joka on todella ilkeä fightti. Mä ihan tätä kaikesta sydämestä, niin on niin hankala väistä. Jotain on, mä en oppinut mitään. Semmosia pointteja tästä, että sateenlaitit pyörimään ladattuja boosterin sotteja. Käytä tätä verkkoa täällä päällä hyväksesi. Välillä saattaa RNG olla ilkeä pilata sun suunnitelmat, mutta se on oikeastaan ainoa, kun mä en oo tähän semmoista voittosaa taktiikkaa vieläkään löytänyt, joka vedetään E-tankkeen kanssa. Silloin kun tuo lähtee kiipeämään tuonne ylöspäin, niin
suosittelen, että lähdetään hirveellä kiireellä jompaan kumpaan reunaan. Se saattaa kyllä siltikin saada tiet kiinni, mutta kuitenkin jos se on tuolta asti tollain sarkeen, niin se ei silloin yletä tulemaan tonne asti. Se on ehkä se hankali ability noista väestä, kaiken muu hyvä ohella. Mutta onneksi nyt yhdellä e-tankilla selvittiin vaan ja lisäreitäkin meillä on 7, joten eiköhän tuo bossirassikin onnistu. Siinä mielessä on helpotusta tässä pelissä verrattuna noihin muihin mekameneihin, että kun mä avaan tää välilehen, niin kaikki noin subweponit tulee aina täyteen. Tulee myös täyteen silloin, kun mä kuolen, vaikka tän bossirussien aikanakin, niin kaikki tulee täyteen, joten jos mä sen mun mahdollisuuden jonkun bossi missaan sillä, että mä tuhlaan kaiken vepon energiaa johonkin, enkä saa siltikään hoidettua sitä, niin sitä ei onneksi tässä tule tapahtumaan. Tuolta ylhäältä käydään hakemassa se E-tankki vielä, sitä ehkä tarvitaan. Ja se käytettyä tuli. Mä en uskalla luvata nyt yhtään mitä tulee tästä tuolta bossrussista tulemaan. Se voi mennä hyvin, se voi mennä todella huonosti. Todennäköisesti se menee vähän huonosti. Mutta kuten on niissä muissakin Megamanissa ollut, niin ihan samanlainen löytyy ne 8 teleporttia. Osataan jo aavistaa, mitä täällä on tulossa. Ekassa Ryu, tokassa oli, en edes muistakaan mitä oli ja mitenkä nämä muut meni, se vai perus tuolla viimeinen. Järjestys on vapaa, mutta aloitetaan siitä Ryusta nytten. Toivotaan, että tää menis shoot helposti. Slaidilla mennä, eikä ylihypäätä. Se kannattaa tästäkään hyppynappulaa vaan pois käytöstä ja pelkällä slaidilla yritätte väistellä, se on melkein parempi. Mikähän takia se otti osumaan nyt kuitenkin. Tää nyt ihan hirveen hyvin mene. No, siinäkin nyt jostain kumman syystä se otti osumaa, vaikka. No ette, mä en saa keskittyä puhuun yhtä aikaa. Vaikka se olisikin pitänyt jäädä osumatta, silti se osuu tuolla. Omituista. Hypätään yli siis. Max focus. Nyt hirveesti vaan sitä hadukkenia pistet omaan. Nassuus, niin mä oon tyytyväinen. Tuo on tosi ilkeä, jos tuo pääsee tuo superhadukenin pyörimään tänne ruudulle, koska sitä on hankala ottaa pois, kai se kulkee niin hitaasti, kun se tulee semmonen ylimääräinen este sitten. On reflektorit loppu. Jos tulee tämmönen tilanne, että jäätte tuolla pelkällä megapasterilla vetämään, niin noi e-ladatut hadukenit hoitakaa boosterilla pois. Jos tulee noin nopeat hadukenit, niin väistäkää ne, ettei niitä hoitaa alta pois. Rautumis oli tokana, vedetäs tää nyt vähän näppärämmin. Rautumis on tärkee liikkua mahdollisimman paljon, että ei pääse tuo pitkällä reachillänsä ottamaan kiinni. Mä nyt jostain kumman syystä osuus siihen kertaan, ja sitten jotain muuta. Tätä mieluummin. Joo, semmonen keissi. Meillä ei ole mitään webon energiakään olemassa, jotenka tulee nyt vähän mielenkiintoisempi. Voi kun mä oon hankalaa asemaa itteni saattanut. Näköjään nuo pienet peletit sitten hirveä rämpytys päälle, kun se tuota tulta saa rupee syöksemään. Apua! Ei nyt ihan sillä niin mennyt niin kuin oli suunnitelmista, mutta meni kuitenkin. Jos tosiaan kuolee, pistetään se siksi aika startilla kun puhun, niin jos tosiaan kuolee tämän bossrussin aikana, niin ei tule noin bossit takaisin. Se ei rankaise siinä missä niin paljon.
paljon kuin voisi kuvitella. Vähän epäilyttä, että mä en tai tätä blankkaa saada näillä energioilla. Vähän enemmän haluaisin varaa virheesi. Tähän tosiaan oli se Dalsimi, tuli hyvä, tai siis oli se viikinen, mutta kun mä en osaa käyttää sitä tässä fightissa ollenkaan. Voi mä näytetään nyt, mulla on niin paljon tää E-tankkeja, että mä pystyn feilaileenkin oikeastaan aika urakalla. Otetaan sen käyttöön, heitetään taas se satellaittikin pyörimään. Käytetään sitä Inferno, mutta näytetään nyt, minkä takia mä oikein tästä tykkään. Ehkä tää jättää mut tällain ilmaan pyörimään ja se jättää mut siksi aikaa valitettavasti sen verran haavoittuvaiksi, että mä oikein tykkää siitä vaihtoehosta. Kun sitten kun mä exploittaan sen viikinässä ja näin paljon, niin superiakin tulee sitä niin paljon ja se ei sinänsä mun asiaa edistä yhtä. Tuo on ehkä semmonen hyvä puoli ainoastaan tuossa aseessa, että voi tuolla spämmätä enemmänkin. Sitten saa hang timea pisemmäksi aikaa, voi tuonne ilmaan jäädä pyörimään. Suun toimise. Ketkinen satelliitti. Mä en muuten muistanut mainita, mutta mainitaan nyt kun tuli mieleen, jos kuuntelette tarkkaan, että ei tankki muuta. Kuunnelkaa sitten tarkkaan tuota hyppykepi ääntä. Siinä kuului hyppykepi ääntä, tunnistitteko? Toivottavasti tunnistitte, sehän oli tuo DuckTalesista ja oli Roopeanka kepi ääni, kun sillä loikki. Hyvä ääni, uusi jo käyttöä. Suun käytettiin tämmöstä satelliittipyöriä ja hasardi. Tule. Oho. Se ei ollut tarkoitus. Oho. Vähän hankalan paikkaa ja pikkusia on huonot helat. Tuota. Tuosta tulee toi oikeelallinen muistakseni tämä. Tämä urien, ja mä otan siinä aika varmasti osumaan. Se ei vaipperista mä todellakin otan osumaan, mutta mulla on pieni sään se, että mä pystyisin vetämään tuon John Lee ilman osumia, kun kokeillaan siellä näillä energioilla käydä. Keskitytään oikein kunnolla. Nice. Hyvä, ettei tullut puhuttu. Se vähän säästää meitä vaivalta. Kyllä se Urianikin nyt vetää vaikka näillä, niin käytetään vaikka mieluummin tuo yksi lisää elämä kuin E-tankki. E-tankki ei kuitenkaan saa takaisin. Tämä olin miettimässä, mitä me käytettiin Urianin. Käytetään Minesweeper. Vähän epäilet, että näin kyllä nyt toi onnistu. Oho! Kaikki pystyi slaidilla väistä. Aina oppii uutta. Ai, mitä ihmettä. Misklik. Tuli täysin kontrollissa toi fight, mutta sitten tuli tehtyä ihan väärä painalluskomento. Tyhmä minä. Pikkusenkin kenen tää Minesweeperi on siinä mielessä, kun se tollain hirmussa kaarassa vaan lähtee, niin saattaa välillä pomppia vähän ylittää.
Minesweeperillä toi reflektori ottaa tuota ruudusta pois sen. Se jää sinne esteeksi pyörimään muuten ja varsinkin tässä joutuu vaihtamaan tuota positionia vasemman ja oikean laidan välillä, niin se jää sinne muuten pyörimään jalakoihin. Not good. Jätän megabastilla tämä en jaksa sitä lightningkia sun käyttää. Sekä mä jaksaisin tuonne. Mä en osaa. Ootas, mut se on sarkeamassa sieltä alhaalta jotenkään. Apusetaan myös vähän. No ei se onnistu. Ajattelin, että mä pistän Inferno hyökkäyksen pyörimään hetkeksi. Pystynyt ilmassa olemaan vähän pisemmän aika. Jumala, kun tuolla laserikin on niin kappeen. Jei, nyt käytetään kyllä E-tankki, koska se tuo superi on sun, se on henki pois. Eipä olisi tarvinnut sitä E-tankkia käyttää. Se on huomaa tommonen psykologinen ilmiö, että kun käyttää sen, niin lähtee ne paineet pois kokonaan, niin tulee niitä virheitäkin vähemmän. Mutta meillä ei E-tankkia varsin kivasti, jonka voi suunnata vikaa bossia kohti. Hetkinen muuten. Ollaanko me vedetty kaikki yhteen video? Mehän ollaan muuten vedetty kaikki yhteen video. No, leikannut ollenkaan. Niin. Joo, älä höpötä muuta, älä höpötä mitään muuta. Vika bossi. Tähän taktiikka. Satellite pyörimään. Optic laser. Niin kauan kuin siitä löpö riittää. Saatatte arvatakin, että paisunihan se sieltä on tulossa. Suht ilkeä fight, mutta. Ei mahdoton. Se vekaakin saattaa jossakin skenaariossa olla hankalempi. Apuva. Mä oon väärä aset käytössä. Tuo satellaitti ihan sen takia, että se hoitaa pikkusen noita roskia tuolta ruudulta pois. Helpottaa mun elämää ja tekee vahinkoakin paisunin aina välille. Mikä on hyvä asia. Paljon mulla on. Oho, mulla on aika paljon. Voit juoda. Varaa virheisenkin vielä. Tota menis kyllä mun E-tankki. Mitäs me tehtäis? Se taas... Ei me lightning kickia mä ainakaan käytä. Jätetään Hadoukille. Ei. Ladat Hadouken, niin saada sun osumaan. Pau! Ja se meni siinä. Se meni ilman yhtään E-tankkia. Mikä on aika mielenkiintoista. Hyvät naiset ja herrat, Street Fighter X Mega Man. Suht kevyesti meni kuitenkin. Loppuvideot vielä, jotka on kyllä varsin köyhät tässä, mitä muuta tapahdu, kun ilmeisesti Ryuhan se siinä on ja Mega Mani kävelee kohti auringonlaskua ja ei mitään muuta. Niin, yhteenvetoa nyt sitten pelistä tähän väliin. Tää on, mitäs me ollaan nyt puhuttu. Musiikit on ihan hyvät. Kenttäsuunnittelu on vähän hit and miss. Se on ihan kivoja ideoita välillä. Sitten se on taas välillä vähän semmosia... vähän näkyy semmonen harrastelijamaisuus joissakin kohtaa. Mutta ihan siedettävää kuitenkin. Kontrollit on ihan tutut. Vanhat tutut, niissä ei mitään valittamista oo. Elikkä hyvät siis niinku aina ennenkin. Vaikeustaso. No. Ehkä menee sinne helpompaan päähän. Väittäisin niin, että vähän sieltä helpommassa päästä. Ei ole niin helppo kuin mitä Mega Man 2 on sillä normaali vaikeustasolla, mutta... Aika lähellä kuitenkin. Niin ei tää nyt ihan mahdoton. Kyllä tässä ne ongelmakohtansa on. Sanottakoon, että se Vega Fight on vähän ongelmallinen. Toi boss rassikin saattaa vähän... Harmittava olla, jos ei noita E-tankkeja ole löytänyt matkan varrella tarpeeksi. Mutta ihan hallittavissa silti on.
Ja. Niin, no. Ei nyt se enempää yhteenvetoa tarvi, eikä tarvi. Mä haluun mitään arvosanoja ruveta se enempää antamaan. Ilmanen peli kyseessä kuitenkin ne hintalaatuisuuden vaan ainakin sitten kohdalla. Että suosittelen kokeilemaan. Mitään ette menetä. Voitte vaan voittaa.